No niin, nyt tehdään sitten se helppo hollandaiskastike. Ja mä sain tänne apulaisena ne mun keittiön. Täällä on Anni. Sano Anni, hei. Hei. Okei. Okay. Ja tosiaan tehdään se tämmöisellä sauvasekottimella. Eli nyt ei käytetä mitään vesihauteita, vaan ihan laitetaan kaikki aineet päällekkäin. Ja paitsi voi laitetaan sitten lopuksi. Eli siinä on nyt ruokalusikallinen balsamietikkaa. Sinne niin. Sitten tulee ruokalusikallinen sitruunamehua. Näin. Ja sitten mä ajattelin, että maustetaan se rosmariinilla. Eli siinä on nyt tommonen teelusikallinen suurin piirtein silputtu rosmariini. Ja sitten täällä on 3 kananmunan keltuaista. Ja ne laitetaan sinne tuoppiin kanssa. Jaha, siellä vähän otti, ei se mitään. Hyvä, hyvä. Ja sitten tosiaan tämä mun sauvasekotin, tämä voi aiheuttaa jossakin vähän huumoria. Tämä on todellakin 20 vuotta vanha, mutta se toimii edelleen. Eli mitä mä niin hyvää sitten vaihtamaan. Ja sitten on 150 grammaa voita sulatettuna. Ja tämä voi pitää olla tosiaan kuumaa. Siis sulatettu ei kelpaa, vaan se pitää olla ihan kuumaa. Ja sitten tosiaan laitetaan se sauvasekotin sinne. Sä voit ottaa vaikka tuosta vähän kiinni, ja sitten varmaan sit alat sitä nyt pyöräytä sitä pari kertaa. Noin, anna mennä vaan. Ja sitten valuttelen tätä voita sinne pikkuhiljaa. Näin. Noin. Se lähtee paksunemaan, joo. Ja tuo keltuainen kypsyy nyt tässä samalla, kun tätä kuumaa voita sinne kaadaan. Pyöräytä sieltä ihan sen pohjalta ja rukkii sitten. Joo, noin, hyvä. Se oli siinä ja sitten vähän kopistellaan sitä. Sä Anni osasit. Kiitos. No niin, laitetaan vielä tuonne kameraan, ettei pistetä kätunne. Otetaan tuonne noin. Laitetaan meillä lusikka jossain. Taas varovasti täältä, ettei ole vielä näitä kameran piuhoja. Niin, näytetään vähän niin kuin kannattaa. Sitten tänne kameralle. Eli ihan täydellisesti. Ja tosi helppoa. Kaikki onnistuu varmaan. Muistatte vaan, että voi pitää olla tosi kuumaa ja siitä se lähtee.